Tervetuloa Ville Kaukonen omalle videollesi. Kiitos! Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla ajetaan Lapuan Drift Madnessellä kauden viimeiset ajot. Ajetaan Nissanilla, Opelilla ja Bemarilla. Katsotaan, mikä näistä autoista kestää kauviten. Veikkaa tonne alle, että millä ajetaan vielä sunnuntaina. Vielä ennen kuin mennään Lapualle, niin tärkeitä, että voi ajaa, on yhteistyökumppanit. Meikällä on just nyt yksi palaveri, niin käydään katsoa, tuleeko ensi kaudella yksi uusi yhteistyökumppani. Päivää. Täällä on iso mies vastassa. Meikääkin isompi jopa. No, ei. Vai oliko se väärin sanottu? Eikö sä oot pidempi? Pidempi, mutta yhtä komea. Kyllä. No niin, pullat on syöty. Ja niin kuin taustalta näkyy, niin yhteistyöhän päästiin Nyksin kanssa. Aivan upeeta. Jarmo, sanotaan, että sä oot vähän puheliaampi kuin minä. Näin väitetään. Vielä. Ja niin kuin mun seuraajat tietää, mä oon aika puhelias, niin mä sanoin, että 30 sekuntia saa nyt kertoa, mikä on Nyksi, niin kello kääntii nyt. Ai. Eli Nyksi vartiointiliike, ja mehän vaikutetaan täällä Länsirannikon helmessä, eli Vaasassa, sekä Suomen Rivieralla, Seinäjoella. Ja yritys on tosiaan Seinäjältä lähtöisin, ja pyritään auttamaan niin arjen sankareita kotitalouksissa, kuin sitten kaikkia yrityksiä. Haluamme olla läsnä. Hei, Kaukonen ja Nyksi yhteistyössä, ja tuutte näkemään meikäläisen somessa ja YouTubessa ja joka puolella. Kyllä. Kiitos. Aivan mahtavaa. No niin, ensimmäinen yhteistyö kaudelle 2023 lyöty lukkoon Nyksin kanssa. Tulette näkemään paljonkin meidän yhteistyötä. Jos haluat olla yhteistyössä vuonna 2023, niin paina koodia. Löydät kyllä. kaukonenproductions@gmail.com esimerkiksi. No niin. Tallilla. Mitäs Tony? Se olis muuten iskus, mutta etuvalot on kateis. Ui paska ja Madnessellä ne on justiin sellas, mitä ne vaatii. Se. Mut löysit sulakkeita. Kyllä. Ja Atoilta tuli Osramin polttimoita. Yksi oli pimeä. No niin, mut meillä on nyt laatikko. Kyllä. Ja sitten sen verran ei luoteta tietenkään myöskään, että syyläri pitäisi loppuun asti niin Liguimolin radiator stop leakingia tuolta noin Atoilta, eli meikäläisen edustamasta firmasta, niin yhteistyökumppanina kuin työllisesti, jos ette tiedä. Ja se on valmiina Madnesselle. Ton pojat taitaa käydä ton toisen. Sä oot tehnyt, onks tehnyt vetari pulttitsekin tähän autoon? Kyllä. Et varmana oot tehnyt. Ja kyllä ne on niin ruosteissa, että ei tarvi, ne pysyy kiinni. Katsotaan mitä pojat reagoi. Vaihdoin juuri lempinimekseni Eversti. Ollaan höntsä hommissa, niin juodaan höntsäkaljaa. No niin, tervetuloa Kaukosen kokkikouluun. Tehtiin ripsejä juhannuksenakin ja siitä on video, mutta se ei ole koskaan julkaistu, mutta epäilen vahvasti, että tämä video tullaan julkaisemaan paljon ennemmin, koska Juho editoi tän. Mutta meillä on ripsejä. Viimeksi Knutun emännälle kysyttiin, lähetettiin viestejä, kuinka keskellä yötä, kuinka poistetaan kalvot. Nyt mä katsoin Googlesta, kuinka ripseistä poistetaan kalvot. Ja toivotaan, että hyvin meni. Jotenka laitetaan annokset ja sen jälkeen vasta arvostellaan. Toni, voit sanoa. Niin, että laitetaan annokset. Ihan itse saat ottaa. Aijaha. Mutta eikö se ole parempi? Sä et ole syönyt näitä juhannuksena, niin sulla on vähän huono ottaa perspektiiviä, mä oon syönyt juhannuksenakin ripsejä. Ne oli... Ei ollut kalvot poistettu. Ei, mutta kyllä niitä söi, ne oli söi. Ihan hyvin. Ei, nyt on uusi setti. Noniin. Itse olen tyytyväinen, mutta Tutun kanssa tulevalla juhannusvideolla kerrotaan, että oli aika sitkeä. Mites nyt?
Nyt on ihan 6-5. Se kyllä irtoaa luusta ihan itsestä. Eikö tarve jänklätä? Ei oo sitkeä. Ei oo sitkeä. On et. Aika hyvä. On aika hyvä. Ihan 6-5. Mitäs Veera? No mä en voi vielä syödä, kun on kuuma. Aa niin joo. Kerrotaan Veeran mielipide myöhemmin. Mutta en syönyt juhannuksena. Jos haluatte tällaisia huiveja, niin ihan varmoja ei olla, onko näitä verkkokaupassa enää tämän viikonlopun jälkeen, mutta niitä tulee joskus lisää. Ruotsi oli hyvä, kun Lasse heitti yhtäkkiä, kun tuntui sun parta kutittaa, niin Toni tuli niinku piirretymis tuosta ylösängystä. Miltä maistu? Hyvältä. No okei, anna, anna nyt oikein palaute. Tuota vitun soosia, mitä ei tossa. Ei tää kaukosen YouTube-video nyt pidä olla aina vaan hyvää, niin anna palaute. Mikä oli liikaa? Oli hyvää, mutta oli liikaa tuota soosia. Soosia oli liikaa. Niin kun sä uitat ne siinä. Kato, toikin ui. Mä uitan. Kato nyt, toikin ui tossa soosissa. Miten mun tämänpäiväinen nitseli, uiko se pernaisessa? Ui. Mitä mä harrastan? Uintia. No sitten. Nyt oli kyllä vähän. No, oon mä käynyt viimeksi. Viime talvena. Niin. Vuosittain on käynyt. Eikö siinä viime talvena? Eikö vai oliks se edellinen? Eikö mä entä viime? No niin, Lasse. Olis mätnesellä päivä alkamassa. Millä viettelä Omegan puikkoihin? Leima tuli. Alko häviää. Täysillä. Ei ollut mitään valitettavaa. Ei ihan mitään. Ihan kisakireessä Omegassa, niin mitä valitettavaa. Ei ollut edes reikiä tuli teitä. Ei ollut yhtäkään. Kilpuristakin löytyy varmaan enemmän. No ei siitä. Sieltä nyt piti ottaa. Toki radion etupaneeli oli paloina tuolla takana. Että lämmin kuosia pysyvät sieltä. Noni. Hei, tseppiä päivää. Kyllä, kiitoksia. Pitäkää ehjänä. Mäkin tuun sitten teistä. Pidä mä pidän ehjänä. Sit otetaan täältä vierestä meillä Knutu. Knutu ajaa tänään. Omalla pemarilla ainakin. Millä mietteillä? Sä taisit kuntoon viime mätteeseillä juhannuksessa. Joo, ja ajateltiin sen välissä. Saatiin eilen illalla uudestaan kuntoon. Mitä sä oot rikkonut välissä? Sieltä ajoin termostaa, että ei vesi kiertänyt, ei saatu ilman pois. Niin joo, eilen illalla, joo. Joo. Mut nyt tuntuu toimiva. Nyt näyttää toimiva. Mitä pyörää laitetaan alle? Radburia. No niin, uutta Radburia. On hyvä rekkys. Hei, tseppiä päivää. Kiitos. Sit vielä että Puumala ei oo tullut, se kuuluu vähän niinku meidän porukkaan, mut sit Jari on täällä, niin käydään. Elikkä seuraavana löytyy auto, jossa on siitä mun seuraajat, jos muistaa, niin mun siitä romupemarista tekniikka siellä. Ja täällä löytyy, Jari on ottanut myöskin, Jari on ottanut Opel Clubin lätsän päähän. Okay. Sä on näköjään vähän ottanut kosketusta Opeliin. Kuinka se on toiminut? Ainakin kotipihas on toiminut. Eilen toimi hienosti, ettei kyyhtiä ei mitään. Nyt se käy neljällä. Katsotaan, niin laitetaan lämpöön. Niin no se voi olla silloin kylmä vaan. Se on kylmä, se on ollut pihalla. Ei pemarit halua olla pihalla. Ei, ei. Mitä tota, tässä on niinku 520 moottori ja mitäs tässä oli akselit? No etupää on GTE-C-kadetin, mikä on ihan raudalla RHS-palkilla tota levennetty 10 senttiä per puoli. Ja takana on 4-6 2 litrasen taka-akselä. Ja taka, mitkä se oli takaloksu? Takaloksu tai 4-6 etuloksu. Tällä puolella on oikein puolen ja vasemmalla on varsin oikean puolen ja oikealla puolella vasemman puolen. Hei. Täällä on vähän levitetty ja en tiedä. Ei se mitään, mennään seuraavana katsomaan kuinka meidän ajot tänään menee. Toivotan, kardani kestää, sen mä oon tehnyt viilapenkis teipin kaaja. En tiedä. Kyllä se siitä. Kyllä, tsemppiä päivää. Yes, samoin, kiitti. Niin, ja tosta nyt on turha mitään kertoa sen, te nyt tiedätte. Sillä ajetaan, ei oo tehty muutoksia alustaan, keulaan eikä mihkään. Sen bodyringin jälkeen, eli yhtä huono se ajaa isossa kulmassa. Siellä kun se on nitkahtanut, nyt sitä tutkittiin vielä enemmän, niin kun on nitkahtanut se runkoaisa, niin sen tukivarsi oikeassa kohtaa, mutta se on kallistettuna. Eli siellä ei sitten raidettaanko menee väärässä kulmassa. Sillä lailla, mutta niillä mennään. Yeah.
No, mitenkä se eka meni? Vähän rupes ohjausta vetelemään lukkoon, kun ohjausta ei sylkeä nesteen pihalle, kun joku laittoi sen liikaa. Onko puolustuksen puheen? Sä olit tikkumiehenä. En myönnä mitään. Ei, vittumainen aja. Tosi sellainen vaihteleva se radan pinta. Onko niin sanottu puolimärkä? Juu. Hetken aikaa liuuttelet ilman kaasua ja sit nappaa kiinni. Oho, mennään taas. Ei siinä. Mutta rengasta jäi vielä jäljellä. Joo. Et sä kaikkia saanut. Savu tuli lähinnä pakoputkesta. Niin mä ajattelen, että ei se varmaan savuttu. Joo, ei. On sen verran märkää ja tällä nyt ei muutenkaan tahdo saada sitä savua. Kyllä. Märkä kypärä. Joo, lähdetäänkö koittaa? No käydä kokeilemassa, mitä tuo rata sanoo ja mitä tää auto sanoo. Niin. No kyllä juhannuksen jälkeen jää niin ihan suoraan ajostain. Eli käytännössä käynnistä sammutettu eikä mitään vika. Ei oo eka kerta, kun ne on hajonnut ajamatta. Nyt oli kyydissä Tuulsi Passinen, niin mitäs tykkäsit? Hieno meininki. On kyllä vauhtia kohdallansa. Oliko eka kerta? Tämä oli ensimmäinen kerta ja on kyllä hieno juttu. Ei oo viimeinen. Ei viimeinen kyllä. Yes. Toni Ojatalo. Moi. Kuinka ajat sujuu? Näin hyvin sujuu. Yks veto. Montako rinkiä pääsit? Yhden ringin. Kovaa. Oli. Päivää. Päivää. Mikä meni? Ai. Kuppi. Tuli säätä. Palkki tuli tuohon röhkiäkin vähän kylykeen. Ai. Teillä oli jo vähän pari ajo tynkää. Joo. Yhden rinkin ajanut jo. Toiselle lähin. Heti mä. Kyllä se siitä. Joo, kyllä vetää uusi nuppi tähän. Kyllä, ja taas vetoi. Ja vetoi. Onko paljon rengasta? Olisiko kuin 40? Piisaa. Kyllä ne piisaa. Varmasti piisaa. Mekasta löytyy pätkimisviko. Sä pajotit varmaan semmoinen puoli tuntia tossa ainakin. Nytkö sä löysit? No, mahdollinen viko. Jos lambda-johto on palannut ja hapettunut, niin... Se pätki ja siinä oli sähkövikoja. Katsotaan, jos tämä tästä tällä tulisi. Joo, kokeillaan. Kokeillaan. Mites sun... Meidän piti lähteä ajamaan tossa. Se hyvin puoli tuntia sitten, mutta joo. Ei me paljon pilttusta pidemmälle päästä. Ei, mä ajattelin, että jotakin siellä on irti varmaan, että mä tulin varikolle. Mennään kattoo, kokeillaan, saadaanko Mikko pihalla. Kyllä. Ei tarvinnut edes lähteä, kun todettiin, että jäätä olla moottorinkorva poikki, että katsotaan, jos saatais uusi jostakin. On tulossa. On tulossa. Kolme rengasta nyt tekkö? Ei kolme rengasta paria. Niin nyt on ajettu, joo. Äsken oli vähän liukas se yksi kohta siinä mäessä. Ei ihan kerennyt kuvaamaan. Aa, joo. Siihen ei voi tulla sitä ylämäkeä tai tohon alamäkeen ei voi tulla täysillä. Ai kun siis joo, niin. Äsken, niin. Joo. Siinä on. Joo, mä huomasin, että tulit yhden atakin siihen. Mä yritin tulla sieltä nypyn päältä, mutta ei siihen voi tulla, kun siitäkin lähtee kytkinpommilla, niin se luisuu ihan sikana. Mut siitä onneksi varoitetaan kaikille, niin paitsi mua ei varoitettu, tai meitä ekoja, mut sen jälkeen kun mä tulin tohon laatalle, niin varoitettiin. Kiva on. Kyllä. Syödään pihalla. Toimitusjohtaja ite, haiks sä ruuat meille?
Hain. Ei kun Nutun vaimo toi. Kiitos hänelle. Kyllä. Vieks mä nää bussiin? Heitä bussiin. Sieltä tuli meidän iltapalat samalla, eli pizzaa. Ei kai siinä. Huikataan poilla. Ruoka-aika, pojat! Äijät, tuleeks kaikki syömään? Ja, niin joo. Koko kylä tulee syömään meidän niin pikki. Täällä taas saadaan kameramiehen ruokailu heti videolle. Mitä sä Juha syöt? Mä syön hevosmiehen annoksen. Mistä se on? Se on Jykän grillillä. Kiitokset Roopen. Ole hyvä. On aika timanttinen se. Jaksaa taas sun Bemaria ruuvata. Mä laitan liikuimolyhaalari päälle, kun mä vaihdan pojille renkaat, mut mä lupasin, että siinä vaiheessa, kun ne sanoi omat romunsa edes kuntoon, niin... On vähän vielä tekemistä. Ei se. Hyvin. Nutullahan se on helpoin, kun se toimii, mutta kun moottori ei pysy paikallaan, kun on niin paljon voimaa. Niin. Kun repii. Kyllä repii. Mä äsken niin paljon, että mulla loppu melkein bensa. Rengas vaan riitti. Mä vaan tykitin menemään. Mikä siinä on? En tiedä mikä perkele. Joo. Nyt on tarpeeksi. Ai oikein. Kiitos. Meillä mä kävin ajamassa, mutta se on vähän pompottanut ehkä koko päivä. Ja nyt huomas niin kuin oikein kun veto päälle, niin tärisyttää. Toi toinen vanne on kyllä vähän huonokuntainen, mutta ei se oikein tärissytä silloin, kun ei ole veto päällä. Pojat nyt katsoo sitten koko voiman siitä linjan, että löytyykö sieltä jotain löysää. Kyllä. Mennään sitten ajamaan. Kiva on ollut. Mika kastelee meidät vaan. Vähän se vuotaa. Kiva ollut, joo. Kuinka se Bemari sutta? Mitä se? Sulla oli hyvät ideat ja me toteutiin ja yhdessä toteutettiin ja siellä nyt on. Kyllä. Auto kunnossa ja ensimmäinen pari pyöriä ajettu. Ei muuta kuin tuuttaa vaan. Ja... Ei muuta kuin hanaa. Kyllä. Meillä on osat vaihtunut täällä. Meidän kuvaaja makaa auton alla ja mekaanikko on kameran varrella. Piiloo sinne. Mikä mennään taas? Taas meitä nyt otettiin Enni kyytiin ja nyt on rättinimel korjattu. Ai vaan ajaa vaan. Kiitos kuvaajalle vaan. Päivää! Nytkö on rengasta? On rengasta. Onko menohaluja? Vähän. Täällä on meillä kyydissä nyt henkilö, joka lahjoitti meille sen tukikummi. Hei, rata auki, moikku! Lähdetäänkö nyt testaa ensi kauden paineita? Jep. Millä me ajetaan seuraavat pyörät? Mä valin 09 sinne ja 285 VRC. S4. Mitä luulet, pitääkö? Todennäköisesti. Katsotaan miltä se Wilhelm ajo näyttää noilla. Joo, nähtävästi. Kyllä. Vähän ajo loppu. Joo! Pinnapulti poikkesi tältä oikealta puolelta, kun viimeksi ne poikkesi vasemmalta. Niin... Onneksi ne meni tässä parikko pilttuun. Joo, eikä huomattu kyllä yhtään mitään, että niinku pipottais vaan. Tässä kun käänsin. Yhtäkkiä. Joo, mutta pojat nyt meinas vielä ne laittaa, että ajetaan vielä vähän sen. Joo, kyllä me ajetaan. Ajetaan. Tuli heitä vielä. Pojat puuhaa. Nyt missiin. Joo.
Hyvin menee! Taas se Riko. Vittu kyllä on erikoinen kaveri. Mutta nyt oli kyllä tämä Rikko aivan paikaltaan. Niin on. No. Hyvä ettei se mennyt, mieti kun se olisi tuohon alamäkeen full sendi. Terve! Mä olis viitottanut paljon enemmän se, että se olisi ollut tuolla ylhäällä. Tunkikaan reata se tänne. Ei kun huomenna haettu. Niin no joo. No ensimmäistä kertaa kokeiltiin tänään semislipsiä ja kyllä se on Volvo mikä perkaa. No, onko? Onko ensi kaudella SM? Ensi kaudella mennään pari SM. Ehkä. Jos vain rahoittajaa löytyy. Kyllä me rahoittaja sulle löydetään. Ja ehkä Venetsi. Joo. Volvo toimii. Volvo toimii. Mutta kun vetää vaan. Ajaa vaan. Kyllä. Eipä siinä oikeastaan. Hienoa tapahtumaa ja kiva on ollut. Kivaa ja mukavaa ja hieno sää, vaikka vettä piti tulla, niin ei onneksi tullut. Ei, komea on ollut kieli. On. Mahtavaa. Päivää sinnekin. Päivää! No. Rakas ystäväni Pandan luoja Perttu Papunen aina ollut tosi huolissaan, kun videot loppuu ennen kuin ne oikeasti alkaa. Niin tänään me kuvataan sitten Juho yöhön asti. Asia kunnossa. Kävit vähän ajas. Miltä maistuu? Ei vittu, kyllä se oli kyllä mutulla makea laite. Onko? Oh. Kyllä. Kyllä tää vetää hieno. Käsijärry paikka vähän patilla tuolta takatuonne, mutta muuten aivan namipeli. Näkikö siellä mitään? Ei! Tiedätkö se ei yhtään nyt se niinku taas kun sitä Mersua tuolla taivasteltiin ja ihmeteltiin niin siinä vielä näki, joo. Mutta sitten kun se lähti pois, niin se ei. Meni ihan siinä vartissa niin pimeäksi, että ei mitään. Ei puolen vaihdon, se osannut yhtään, se piti ihanaa vaan aavistaa. Joo, mutta ei ollut kertaakaan ulkona. Oi vittu, kaksi kertaa ja kerran oikein kunnolla. Veit oikein kunnolla pitkä. Lasse meinas vetää nömmikit, se meinas pyyhkiä tän keulan edellä sinne ainoaan ojaan, mikä tuolla on. Lujaa pihalle siitä. Onneksi lippumies oli 2 metriä vasemmalla. Joo, olisiko lähtenyt? Olis. Se ei kerennyt mitään eväänsä väräyttää. Mutta kivaa oli. Oli. Kyllä. Siis aivan sairaan makeita. Liukkaaksi meni kuin Vettörpäs satama. Joo. Et siitä se ei ole enää yhtä kivaa. Hyvä. Oi saatana. Huhu, tää mennään vaihtaa aluhousut. Joo, mulla selostaja jäi tonne ryyppäämään. Mä joudun itse tän piikkaamaan, että mitä täällä oikein tapahtuu. Täällä on siis Madnessin viimeiset ajot. Kello on 8:30 ja alkaa olla suht pimeetä, niin tää on aika siistin näköistä, kun kaverit pitää täällä valon päällä. Siinä Korvalan Jussi päästi. Harmi, kun ei oo enempää kuskeja. Siistin näköistä on. Ei ole Santeria eikä Santerin äitiä, mutta kuka on tehnyt pizzat? Mun vaimo on tehnyt nää pizzat. Nyt shout out. Shout out mihinkä? Kenelle? Vaimolleni. Vaimolle? Joo. Se on vaan vaimo. Joo. On hyvän näköistä. On mahtavaa. Kyllä. Kiitos. Onko Jari, onko huurussa? Ikkunat on huurus, jätkä on huurus, kainalat on huurus, polvet on huurus, vittu koko auto on huurus, ei toimi flekti, pyyhkiät huonosti, vettä sataa liukasta ja kyynärpäävä paskan. Ei oo tehostinta, saatana! Tulkaa veivalle! Lyökö käsille? Häh? Lyökö käsille? Ai lyökö? Niin. Lyö. Siinäpä ne tärkeimmät. Miten Touni sun päivä on mennyt? Huonosti. No. Ei kierrostakaan oo pelillä. Hmm.
perkele. Pääsit vähän mersulla koittaa? No kävin vähän kaverin mersulla koittaa. Se ei ollut niin loistava ajaa. Ei kyllä, Opel on hyvä siihen verrattuna. Lasse kehu Pemarin maasta taivaassa. Kuulemma. Katsomme juhannuksena tai pidetään joku höntsäpäivä. Pääset ajamaan. Joo, ja talvella on Kauhavalla LSK Business Parkilla talvipäivä. Oletko tulossa? Kyllä. Ajattelin myös itse olla ajamassa siellä. Yritämme saada tuon romulajan kuntoon siihen mennessä. Mä yritän vuokrata Knutulta auto. Se ei pidä vuokraa sitä. Se voi olla, että se on myyty silloin. Jo. Ja meneekö sä ostaa sen? Ei, kun joku varmaan ostaa, minä sitä ostaa. Mut sullahan on kotona aihio. No on, joo, montakin. Joo. Ei siinä. Mutta muuten on ollut hyvä päivä. Hyvä. Hieno päivä. Kiva päivä, sanotaan. Kiva on ollut. Mikrohan ei siis koskaan katsoa, mitä sitä tulee näin. Ai ei vaan. Niin joo, siitä tulee. Siitä tulee säteily. Joo, mutta mulla on lapset tehty jo. No eihän sitten haittaa. Mikäli ne on saanut varmaan jotain. Paljonko sä laitoit tähän aikaan? Minuutti. Onko minuutti viikkoa? Liian vähän? Ei, ei pala kitalakin. Ei pala kitalakin. Se on kyllä totta. Nutun emännän leipomaan, paistamaan, rakentamaan, joo. Tekemään pizza. Joo, niin se mainosti jo. Oi. Enää liian. Pitkä aika. Tää on, viimeiset sekunnit on kaikista, ne on ne pisimmät. No. Näin kun ajaa digiautolla, niin tietää, kyllä. Että kun istuu tauolla, niin ne on pitkimmät. Kato kun kuplii. Kupliko? No. Oi. Ei enempää. Kiitos. Kiitos. Kukku! Mikä fiilis? Mitä? Että mikä fiilis? Hyvä fiilis. Hyvä fiilis. Mä kuulen, että huusin, Knutu, mikä fiilis? Kysyks Knutulta niin? Okei. Me ihaillaan täällä Ylvästä kadettia, joka toimi loppuun asti. Kyllä. Pienien alkukankeuksien jälkeen. Lopusta. Kyllä. Mut paremmin kuin... onko pojat antanut palautteen jo videolle? Ei, ota Ville. Ei Ville. Mitä? Ota Lasse palaute. Ihan paska. Siis tallissa toimii ja pihalla toimii ja eilen illalla tässä toimii. Siis on kaasuteltu ja tässäkin ajettiin, niin ei mitään ongelmaa. Toimii. Aamulla se ei toimi. Yhden kierroksen kokeilin ajaa, että jos se siitä vähän kuin antaa runtua, mutta ei. Ei lähtee. Se saa liikaa soppaa, siellä on joku anturi rikki tai joku, en tiedä. Meillä ei ole onneksi aikaa niin. Tehdä sille enää yhtään mitään. Ne onneksi sä sait ajaa Pemarilla. Oi. Tuliko susta Pemarimies? No siis ei, mulla ei ikinä varaa ole sellaisen. Mulla on ollut varaa vain Opeli, tääkään muu Pemarimies. Sait vissiin justiin Pemarin myyt. You way. Siis tässähän on, mullahan on Omega. Siitä vaan räjähti moottori, joo, viime syksynä, vuosi sitten. Mutta niin. Tässähän olisi hyvä kombinaatio. Eli Pemarin moottori ja tekniikka Opelin koppa. Mieti. On sietänyt sen sun veljeltäs. Joo. Älä tee sitä. No mä vaan ällässä. Pieninä paineilla. Pienillä. Nyt sitten vittu jotakin rajaa. Joko sun pitää juoda enemmän tai reilusti vähemmän. Joo, toi ei oo hyvä. Joo, ei. Lasse, ei. Toi ei oo enää edes hyvä huumoria. Ei. 6 pyttyä ja ne pitää olla rivissä. Joo. Ja siinähän se vika onkin, kun täällä ne on V:n muodossa tuolla Omegassa. Siinä on 3 ja 3. Niin. Hei. Ja tuo moottori on alun perin suunniteltu poikittain. Sitten joku idiootti keksi laittaa sen pitkittäin niin, että siihen ei voi tehdä mitään. Eikö se ole oikeastaan kaikki on idiootteja, jotka laittaa moottorin poikittain? No on. Joo. Ei ne kuulu poikittain. Ei. Ja tää kaikki tulee filmille. Kyllä. Jep. Filmille. Minä leikkaan. Kiivasta keskustelua. Mietitään näitä vaihtoehtoja. Tiedätkö, mä laitan tähän semmonen Lasse keskustelee. Ei. Lasse avautuu. Papan keskustelu. Papan keskustelu. Papan tuumaustuokio. Vielä kerran. Papan tuumaustuokio. Mitä uusia projekteja? Joku noista. Joo, nyt on aika lailla ajot ajettu tältä vuodelta ja... No höpötellään vielä myöhemmin, kun me saadaan sähköt, mutta... Joo.
Jos te joskus olette miettinyt, hyvät seuraajat, että tää Drift Life on niin vitu hienoa, niin täällä ollaan noin plus 5 asteessa, katsotaan D-Mekki live ja koko ajan mietitään, mistä saadaan sähköä, kun ei meillä sähkö riitä kaikkeen, niin ei tää aina ole niin hauskaa. Ei, bussi raksuttaa ja niissä niin on. Ja mä en käynyt tankkaa sitä ennen tätä, koska mä myin sen tyhjällä tankilla, niin muutenhan ei olisi mitään hätää. Joo. Mutta äkkiä me nyt tästä käydään hakemaan tosta Shellilta lisää soppaa. Niin on. Kuka ajokut? Taksilla. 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 No niin, nyt mennään katsomaan. Käydään katsomaan. No niin. Koska aina nämä meidän videot on loppunut liian aikaisin. Nyt, mitä kello on? Kello on jotain 12. Joo, okei. No ei ihan niin paljon. Ei ihan niin, puoli. Käydään katsomaan, täällä on hyviä ystäviä. Niin käydään vähän höpöttelyt. Niilläkin on täällä todella noin plus 5-asteinen kisa katsomo. Mutta niillä ei hörskytä pussi koko aikaa vielä. Ei. Täällä on näköjään sähköt kohdalla. Täällä on Haukka ja Tastula veljekset. Mikä meininki? Hyvä. Jaakko on Madness-järjestäjä. Joo. Ei ku... No. Ei mitään. Mä mainostin Madcrockia. Mitäs pojat? Ei mitään. Varmaan samaa kuin teidän pilttuun vähän aikaisemmin. Tuntuuko varpais vähän viileys? Vähän tuntuu. Vähän. Mutta jännitetään ja odotetaan, että kuinka menee. Joo. Tai siis ei siellä nyt enää niin paljon jännitettävää, mutta ei. Aika hurjaa. Mitäs pojat on tykännyt ajaa Lapualla? Hyvä. Kelit on ollut hyvät. Vähän lopussa tuon vettä, mutta... Lopussa pikkusen tuli, joo. Kuinka siellä pimeydessä näki? Hyvin näki, kun oli vähän lisää valoa. Ei ollut kavereitten savua. Ei ollut paljon. Kyllä, lopetamme raportin tästä tähän. Pilttuusta tähän. Kyllä. Kyllä. Jaha, jatketaan kierrosta. Joo, Drift Madness-kierros jatkuu, koska suomalaiset tipahti. Niin käydään katsomaan Ville Stålhammar ja muitten tamperelaisten Nokia, Tampere. Samaa paikkaa. Bussiin, niin Ihan kutsumatta mennään. Ihan kutsumatta, ihan pyytämättä ja yllättäen. Pyytämättä ja yllättäen. Täällä on meininki. Saadaanko tulla oikein kameran kanssa? Pohjola ei saa tulla, mutta tultiin kuitenkin. Oli täällä meininki. Nyt tultiin vähän tiellekin. Mikä meininki Madnessillä? Aika väsynyt. Erittäin hyvä. Lähdetäänkö vielä saunaan? Täällä kyllä tuoksuu testosteroni. Voiko sais tähän sellaisen tuoksun tähän kameraan? Niin. Okei, okay, saunan saanut joku päälle. Ei me olla vielä niin pitkällä tässä projektissa päässyt. Aha, no niin. Mut hei pojat, jatketaan. Te näytätte ihan niin innostuneilta. Jaha, pikkusen meni huuruun linssi. Ei se mitään, laitetaan vähäks aikaa kiinni ja käydään kattoo somalla varikolla. Joo. Just olin menossa saunaa, kello on jotain ihan... Yks. Ja kuuluuko? Piipä. Eli sähkö ei riitä taaskaan tällä. Seuraavaksi selvitämme, missä on sähkö. Okei. Te kaikki odotitte, että pääsitte katsomaan saunaa. Ette päässyt. Mutta meidän pojat saunassa sanoi, että ne ajaa huomenna Nissania. Jotenka video tulee vielä jatkumaan. Nyt nukkumaan ja huomenna aamulla Nissania ajaa mekaanikot. Hyvää yötä. Huomenta pojat. Huomenta Juho. Hyvää huomenta. Olette kauhean aktiivisen näköisiä näin aamulla. Aina. Mä jaksoin tuoda tunkin tuohon, mutta konttia, niin Toni jakso konttia. Se ei jaksanut tuoda tunkki. Se toimii helvetin hyvin tää yhteistyö. Joo, renkaat jo ilmassa. Hetkö, nyt tulo 17 asti alle, pitääkö nostaa? Ei riittää. Yeah.
No niin, mikkihiiri! Se oli Kolehmaisen sanoi ja spinning tunnille. Spinning tunnille. Auto toimii. Toimii. Hyvä. Kuski ei niin hyvin. No, hyvältä näyttää. Ja tehoa on tarpeeksi. Riittävästi. Kaksi baaria vai renkais ilman? Ei tarvi ottaa edes kolmea. No niin. Jaksaa mennä. Oh. Onko peräti historian ensimmäinen kerta, kun Kaukosepille ajaa Mätnessellä jopa sunnuntain? Oh. Ei eilen maistunut viina sitten niin paljon loppuillasta, että kun kävi saunassa, mä otin 4 saunaolutta sinne mukaan, mut join 1 puoliksi. Ja sit söin pizzaa, kiitos Saralle, niin, ja menin nukkumaan. Niin, mä nyt ajetaan sit tänään vielä pari pyörää. Kyllä. Pari pyörää pois, niin. En niin kuulumaton. Niin, kyllä, kun Knutu ajelee kuitenkin tolle ja Lasse varmaan tuolla Pemarilla, niin. Joo. Niin, mä ajan näitä kanssa tästä pois. Nautitaan vielä sunnuntaista. Ja viimeisistä ajoista tänä vuonna. Kyllä, juuri näin. Jaha, tänne pappa ei mennä kyytiin. Pitää käydä kokeilemassa tuntumaan, että mitä tälle autolle on saatu tehtyä. Että miksi tää on mennyt kesän aikana. Joo. Se kauheesti varmaan jännittää. Ei tää nyt jännittää. Kiva ajaa vielä sunnuntaina. Oo, tää on ihan mukavaa. Meinaatko jatkossakin? En mä mitään kyllä lupaa. Se katsotaan aina tilanteen mukaan. Kyllä. Et pakataanko vai ajetaanko? Ei viimeisen pyörä. Joo. Sit kun Nutu lupas ajaa. Se pitää saada video. Kyllä. Meillä ei mene tota... Pojat korkkas kierteet. Ne meni ehkä jo siinä sanotaan tekovaiheessa vähän huono. Voi olla. Jaa, pojat. Oliko meidän kausi ajot siinä? Se oli. Ja kun siellä pian vaihtuu ajosuunta, niin käydään tuhoamassa sun loput renkaat. Joo. Mutta tällä autolla ajetaan ensi vuonna sitten. Bussiin ja sitten katsotaan. Ensi kaudella varmaan testivetoja sitten seuraavan kerran. Joo. Onneksi nyt suurin piirtein melkein kaikki renkaat saatiin ajettua. Mutta 2 pinnapulttia meni rikki ja se... Ei ota riskiä yksien renkaiden takia, että se on ilman rengasta tuosta radan varressa. Vai mitä? Sattuis vaan enemmän. Niin on. Nyt alkaa se iloisin homma eli pakkaaminen. Ei ole vielä, me ajetaan vielä Pemarilla renkaan. 2 pinnapulttia mutteria, joo, tommoinen vähän on mennyt. On niitä vähän mennyt ehkä. No joo. Milläkin kokeilemaan vakio katuautoa. Pitää katsoa, jos oikein innostuis. Testaamaan. Katsotaan. Vai hyvään autoon kerran. Kyllä. Hyvä mehkä. Vai mitä? Kyllä aivan mahtava. Kaikki Opel-miehet on kehunut. Kyllä. Me olemme kyllä hyvin, lämmittää sydäntä. Me olemme BMW-miehinä hyvin tyytyväisiä tähän. Olemme. Mä oon ollut nyt hyvin tämmönen testaus viikonloppu. Mä kokeilin eilen vähän mekaanikohommia ja nyt Ville kokeilee ajo-opettajan hommia ja Lassi kokeilee ajoa. Kyllä. Me lähdetään. Lassi sai olla mun kyydistä tänään, niin mä pääsen nyt nauttimaan Lassin kyydistä. Kyllä. Käydään kattoo. Ei yhtään paineita oo. Vappuu joka suuntaan. Miltä se BMW tuntui? Se oli mukava ja Lasse ajoi hyvin. Ei tarvinnut mitään opettaa. Kyllä mä ekalla kierroksella mä katsoin, sillä oli kyllä vähän sellaista sopankeittäjä hommaa. Siellä kyllä käde pyöri, mutta sit se löysi tatsi ja meni tosi hyvin.
Ja savua tuli enemmän hyttiin kuin Nissanissa. Et en tiedä sitten onko se hyvä vai huono asia, niin sen saa kaikki päättää itse. Niin, sekin voi olla kyllä. Vahva epäilys, että ei välttämättä. Kiva oli. Kiva homma, joo. Kyydistä innostuneen. Kyllä, lähdet kyllä. Lähdet itse koittamaan. Joo, ei saa sit nauraa, koska mä epäilen, että tästä ei välttämättä tuu mitään. Ainakin Puumalan Mersua mä silloin kokeilin ja se pyörii ihan koko ajan. Pitääkö tulla kyytiin kuvaamaan? Ei tarvitse, sä voit kuvata ihan tuolta ulkoa. Viimeksi kun sä kuvasit tuolla kameralla kyydistä, niin se meni toi mikki rikki, niin älä tuu. Okei. Okay. Ota tuolta penkalta. Mut kato, ettei huku savuun sitten. Luulen niin ei oo pelkkä. Ei välttämättä. Välillä vähän liikaa tottunut tuo käsijarru, niin vetelee sitä sitten, mutta eipä se. Kiva, kiva oli kyllä, ehdottomasti. Huhhuh. Saa ajaa monta kierrosta. Eikä lämmökkään nouse. Joo, vaikalla ajot siinä. Siinä on ajot. Ja oikea vastaus, mikä auto kesti kauiten? Knutun Pemari. Nissanista meni pinnapultit, sen jälkeen niistä meni kierteet. Opeli ei ole toiminut koko viikonloppuna, jotenka Knutun Pemari oli paras tänä viikonloppuna. Kiitos kun katsoit videon ja seuraavaksi aloitellaan talvikausi ja bussin rakennusta. Kommentoi alle, että uskoitko, että Pemari on paras. Onneksi saa ajaa Pemarin laillessa.